Oltiin lasten kanssa pikku retkellä ja tehtiin tämmönen hieno grillipaikka, kun oli puu kaatunut tuohon. Tuli jotenkin kivan näköinen. Ja siinä oli kivetkin valmiina, mihin voi istua. Kyllä kelpaa. Pikkusen kevyt sumu täällä. Nyt ollaan taas oikealla jäljellä. Julassa. Saas nähdä, mä etin täältä kuparitahnaa jarruremonttiin. Mistä löydetään? Ehkä me jostain se löydetään täältä. Saas nähdä. Sieltä se löytyy. No niin, nyt päästään hommiin. Siinä on vähän kovempia hommia. Vettä tulee kaatamalla. Otellaan vähän, jos tää loppuisi, niin pääsis ton peugeotin kimppuun. Täältä vähän koko ajan niin on tullut vettä nyt jo 2-3 päivää. Ei se mitään, jos tuo maa on vähän märkä, mutta ei viittis tuo sateessa alkaa kuvaamaan ja muutenkaan eikä eropaa. No niin. Eli nyt aletaan laittaa pösöä leimakuntoon. Ja ihan ekana vaihdetaan tuo umpia tosta. Ja tää vanha lähteekin helposti, se on jo valmiiksi irti, siinä on kaikki kiinnikkeet rikki, niin se on ainakin helppo ottaa pois, mut sit pitää pikkusen varmaan puskuriin saada rautettua, kun siellä on yksi kiinnike siellä välissä tuolla. Abauttia rallaa tuolla. Mut ei siinä, aletaan hommi. No niin, aletaan sitten katsoa, että miten tää täältä irtoo. Tämähän irtoo helposti, kun tää on jo irti, mutta noi kaikki muut. Oho, tuli vähän vettä sieltä. Tälle ei ainakaan enää yhtään mitään. No niin. Tossa on ainakin yksi kiinnike puskurille. Mitäs sit se tulee tonne kiinni? Joo. Ja tonne. Alright. No voi nyt vitsi. Täällä meidän vähän sormet jääty. Kun on märät hanskat. Märät hanskat. Siitä yksi. Vielä kun saadaan nää johki, ettei nää tipu mihinkään koloon. Tossahan on hyvä. Nyt on tosiaan tommonen USB-mikki testissä, että se nappimikki oli kyllä ihan susi tähän hommaan. Ja tätä mä testasin ja tää kuulosti kyllä ihan hyvältä tuo sisällä ainakin, että on tää varmaan parempi kuin ei mitään. Toivotaan. Mikä toi? Onks toi? On se 10. Siinä.
No niin. Tippu hylsy tonne väliin, mutta mä saan ehkä kalastettu tällaisen vielä. Katsotaan. Yes. Menee ihan sähläykseksi tää homma. Ei oo pitkään aikaa tullut kyllä tehtyä silleen juuri mitään. Et tuli silloin 21, mitähän, 18-23V tuli kyllä ropattua autoja paljonkin niinku melkein päivittäin. Tässä on aika ruosteessa, et silleen et ei meinaa erottaa millään hylsykokoa tai minkä kokoisia jotkut kannat on. Ja ennen se tuli tosta noin vaan. Mut joo, pitäisikö nyt keskittyä tähän itse asiaan. Katsoo vähän, että tosta on ainakin toi puskuri nyt kiinni noin. Täältä se tulee varmaan ihan silleen niinku. Oho, nyt mä oon aika lähellä. Ollaan vähän hiljempaa täällä. Onkohan tää kiinni tuolta vielä? Voi olla. Vähän vielä jostain. Onks toi niinku tosta kiinni? Oh. Onko se... Ei kun se on toi on ihan turha. Vai meneekö tää samaa? Olis voinut katsoa YouTubesta ehkä vähän ohjeita eka. Se auttaa usein aika paljon näihin hommiin. Kyllä tää on hidasta näin. Räikällä vetää näitä auki, mutta nyt on tyydyttävä tähän. En tiedä onks tää edes tällä kiinni, mutta saattaa se olla. Antaa se nyt olla auki. Sitten tossa on vielä yksi kiinni. Tommonen. Joo. Katsotaan nyt vähän tosta uudesta mallia. Monta kiinnikettä siellä on missä kohtaa. Eli tuolla on niinku yksi. Jossain tuolla kaukana. Onko se niinku täällä takana? Taitaa se olla. Tosta ainakin pultit auki. Ja sit täytyy koittaa alkaa nykiä sitä vaan, että katsotaan kuin käy. Ei täällä edes sada enää näköjään, niin voi ottaa sadettakin poistaa. Aika hiostava kapistus. Noin. Ja tuolta pitäisi alta paljastua yksi kiinnikkeen paikka vielä vissiin. Jos merkit pitää paikkansa. No niin, olisiko siinä? Mä unohdin vaihtaa tän mikin asetuksen, kun tässä on näitä eri asetuksia, niin vois laittaa stereolle ton. No niin, nyt pitää taas keskittyä, eli noin auki. Ja katsotaan, alkaako se liikkuu siitä yhtään vai pitääkö ottaa vielä jostain jotain. Sisälokari, mietin, pitääkö sitä irrottaa, ehkä, en tiedä, täytyy katsoa vielä. Toivottavasti ei ole räikää-äänet ihan täysillä, kun tuossa on geinit aika tapissa tuossa mikissä. Toivotaan, ettei ole liikaa. Onko se nyt jo? Noniin. Olihan se. Turhaa veivasin. Okei. Onks tää nyt täältä sit jotenkin? Kyllä siitä taitaa yksi olla. Ehkä. Mikähän se oli? Se oli ehkä tommonen. On kokoinen. No eihän se ollut. Tietenkään. Noin. No voi vittu, sehän mulkkaantui sieltä. En tiedä onko ollut jo aikaisemmin, mutta ei se nyt kyllä... Eikä se 6 kolaka kyllä näytä olevan.
No ei, mulkkaantu. Se mulkkaantu. Mitäs sit keksitään? Kun mä oon aika varma, että se on tässä puskurissa kiinni, meinaan toi. Tuossa on tommonen ihan pikkunen torksi. Miten tonne siis saatu? Mahtuuks tää edes tänne? Miten toinen muka mahtuu joku hylsy päälle? Eihän tässä ole mitään järkeä, hei. Ei mitään järkeä. Ilmanko se on jätetty auki aiemminkin. Eihän tänne mahu mikään väliin. On kyllä ihan fiksu keksintö, juu. Täytyy hakea toisia kärkiä tuolta. Katsotaan meneekö sekä tonne. Tai sitten jollain pihdeillä. Katsotaan lähtisikö näillä. Kokeillaan olla pihdeillä nyt eka tosta. Ei sitä paljon tarvii saada, niin tuo varmaan aukee tuolta. Kyllä se vissiin sieltä aukee, juu. Vai tapahtuuko mitään? Joo. Ainakin vähän jotain. Kokeillaan noin. Saisiko nää lukkopihdit kiinni tonne jotenkin? Ei. Otetaan sinne vähän Tämähän käy siis ihan kaikkeen. Ihan mihin vaan. On kyllä aika onnettomaa paikkaa laitettu toi oikeesti. Eihän tonne tonne ei mahu mikään väliin. Tai kyllä tämmönen pikkunen mahtuu, tämmönen kärki ehkä, mutta aika vaikeeksi on tehty. Saa olla aikamoinen taikuri, ettei tää tiputtaa kärki tonne. Kun sais nyt, no niin, kyllä se sieltä kato. Juu, ei siinä oo mitään ongelmaa. Ei mitään. Mä aloin hätäilee turhaa. No ei se kyllä ihan sormin lähde vielä, mutta tällä se lähtee. Nyt se on irti. Sehän lähteekin aika helposti loppupeleissä. Mä en vaan osannut käyttää sitä. Pitääkö tää lista irrottaa? Onkohan tää alla jotakin? Ois varmaan kannattanut katsoa pikkusen jotain niinku ohjevideo eka. No irrottanut varmaan kuin yhdestä golfista puskuriin joskus. Tähän lähtee noin. Se meni sinne. Missä se on? Tuolla. No niin. No se on nyt ainakin aika löysällä siitä. Mut näkyykö täällä alla nyt mitään sitä? Kun täällä pitäisi niinku mukamas olla yksi. Ei kun tossahan se on. Mä pääsen käsiksi tästä siihen, mutta ei se kyllä riitä. Millään. Kun se pitää se uuskin saada sinne jotenkin. Tän listalla. En tiedä olisiko täällä jotain kiinnikkeitä vielä. Kun ei oo mitään hajua. Tää on tämmöstä räpeltämistä nyt. Niin ja tuolla on se yksi kiinni mitä mä saan auki kun se on nylppääntynyt. Mun pitäis keksiä sinne jotain mutta itse kun tästä ei ihan mahu varmaan laittaa. Tai ei millään sit kun se lamppu on tossa. Sitä uutta. Joo. Ei kauheasti motivois kyllä, mutta tää on nyt vaan tehtävä. Juu, voi jäädä miettiä elämää tässä vähän välillä. Ja valintoja. Perkele, millä mä ton... Pitäis mun rälläköidä tuottaa yksi lappu irti, kun ei se... Ei se oikein, mulla ei vastakierre tappeikaan enää varmaan tallessa. Sillähän sieltä sais. No. Tuohon semmonen oikein iso aukko leikataan, mistä saa laitettua sen pultin kiinni. Pääsisköhän tonne sen verran väliin? No ei auta kun kokeilla, kun ei nyt niinku jaksas alkaa ihan kaikkea. Kun noin
No ilkeitä kun noi pyörähtää, noi torksit ja kuuskolot. Tai ihan mikä vaan, jos se pyörähtää ja se on ollut ikuisuuden tuo kiinni. Niin siellä on suolat ja kaikki paskat ja ruosteet, niin ei aina lähde ihan tosta noin vaan. No ei. Räikkälenkki on aika kova sana. En mä näe mitään täällä. No kyllä se sieltä pikkuhiljaa lähtee. No on vielä aika pitkiä pultteja, niin tässä on aika hyvä nitkuttaa. Tää räikkä ei ole mikään ihan kireimmästä päästä, niin tässä on tätä väliä aika paljon. Tämmöisessä pienessä kolossa se ei ihan kauheasti pyöräytä. Olisiko se nyt jo silleen, että se lähti sormilla? Oh. Onhan se. Joo. Vielä olisi tämän jälkeen öljynvaihto ja sitten pitäisi vähän tutkia, että niinku, miksi tässä palaa ABS-valoja, että minkä takia tuo käsijarru ei. Siellä ei siis mitään tuntoa, että onko se jumissa vaan noin tuolta takaa. Sitten tossa tän peurakolarin jälkeen mä olin sinne Lahteen, niin sielläkin matkalla peura hyppäsi eteen ja mä joudun pistää liinat kiinni ja selkeä alkoi toi ABS-vika. Ja sit alkoi kuulua ihan älytön jurnutus jostain nurkasta. Todennäköisesti, no se on joko toi etunurkka vasemmalle tai sitten oikea takanurkka varmaan, mutta ihan kuin olisi laakeri ääntäisi yhtäkkiä, mutta jotenkin outoa, että se niinku yhtäkkiä siitä menisi kun jarruttaa. Tai sitten olla jotkut jarrut vähän jumis. Mä heitän sinne kuparitahnaa vähän noihin liukutappeihin ja vähän koitan herkistellä niitä. Mut niin, mulla oli yksi pösö aiemmin ja siinä oli ABS-anturi vika sen takia, että se oli mennyt pyörälaakeri. Että se oli sit sulattanut sen rikki. Niin katsotaan, onko tässä jotain vähän samankaltaista. Mä jäin vähän jumiin tässä hommassa. Nyt mulla ei sormet toiminut samaan aikaan, kun mä puhun. Noin. Katsotaan, saisiko sitä vähän reviteltyä. Revaa. Tästä tonne vähän kontaktispreitä. Pikkusen muhii väliin. No, se pitikin vaan painaa klipsistä tonne, niin sit se upposi itsestään. Katsotaas kuin käy. Kuin pojan käy tässä hommassa. Näyttää siltä, että voi käydä ihan hyvinkin, hei. Katsotaan. Itse kun tää menisi tälleen, niin ei tarvi alkaa taistelemaan turhaa. Noin. Katsotaan. Alkaisiko se tonne menee jotenkin? Se oli tuolla sitten. Katsotaan. Vai meneekö muovi ekana? Katsotaan kumpi menee. No ei kyllä mene sormet millään tonne väliin. Vai meneekö? Mulla on vähän sormet tunnottomat, kun on sen verran jäässä, niin vaikea nypertää tänne näin. Oisko nyt? Menennyt. Tee munkaan yhteistyötä, kiitos. Hei. Noin. Sikkuli. Ei vittu. Katsotaan. Kyllä tää niinku aika... Tää mikään helppo homma on, mutta... ihan hyvin mahdollista, että tää vielä joskus onnistuu. Meinas pultti tippuu tonne väliin jo, mutta ei onneksi ihan. Nyt se olisi niinku kohdallaan vissiin, kun se olisi vähän kieritetty alkuun edes. Et se ei pääsisi tulemaan sieltä pois. Menisikö se vähän? Ei vitsi, kun se olisi vähän niinku enemmän sormia tonne väliin. Toisen käden. Ja olisi vähän edes tuntoa, niinku. Se auttaisi paljon. Lähtisikö se nyt sinne alueelle? Mennyt. On niin kiltti. Ei se mene. Ehkä tää vääntö palkitaan vielä, jos tää tänne jotenkin menisi. Nyt on aika lähellä kyllä. Kun se olisi sitä nyt vähän ekoille jengoille menee, niin se olisi sit siinä.
ei tarvitsisi varoa, että se tippuu tonne. Ja vois koittaa pyörittää jollain muulla. Mene nyt. Tästä tuli ihan tämmönen taistelu oikeesti. Kovaa vääntöä. Lähde nyt sinne, Jouko. Kun mä tunnen, että se on niinku tosi lähellä. Se meinaa haukkaa ekaan kierteeseen kiinni, mutta ei ihan. Mä en saa painettua tätä yhtään. Vähän sormenpäitä vaan tän pultin kannassa. Tästähän tulee tämmönen jännitysnäytelmä suorastaan. Jotain intensiivistä musiikkia tähän taustalla. Hei vaan katsotaan. Mulla on vähän idea, että mä en kauheasti laittaisi musiikkia hiljaisiin kohtiin. Varsinkaan kun mä oon täällä ulkona, että luonnon äänet, nehän tekee gutaa. Rauhoittaa kun kattelee semmosia. Mä tykkään itse katsoa sellaisia videoita kyllä paljon. Ettei se aina jytää joku täysin taustalla. Mutta on nekin, nehän on paikallaan moneen kohtaan kun editoi. Mutta se oli mun idea. Mä koitan tehdä sillä tavalla. Hei! Tän kaiken jälkeen meillä on tää pultti täällä muuten paikallaan melkein. Kyllä se on sillä, että sitä voi koittaa tosta jollain muulla nyt. Aika hyvin meni loppupeleissä. Ja tähän väliin, jos tää mun meininki resonoi, niin tykkää tästä videosta, tilaa mun kanava ja kommentoi vaikka jotain kivaa. Tai ei sen tarvitse kivaakaan olla. Kommentoi silti. Kiitos. Noniin. Koitetaan, jos sais ton räikän tonne väliin, niin saa sen loppuun. Loppuun asti menee. Ei ainakaan näin kyllä onnistu. Mitäs? Jos mä saisin tän tonne väliin. Kyllä se menee sinne. Saadaan vielä loppuun joku tonne väliin, niin saadaan kiristettyä se kunnolla. Eli peukeuttiin voi vaihtaa umpioon ilman, että irrotat puskuria täysin. Toki tätä nyt vähän joutuu revittämään, mutta hyvin tää kestää. Mut noin, siellä olisi se eka nyt. Laitetaan muutkin tohon tolleen tosta kiinni ja sitten lopuksi koitetaan vielä kiristää toi eka kunnolla tonne jollain. Noin, sitten olisiko tän vielä tonne väliin jotenkin uudestaan. Noin, sit kun sieltä sais vielä kiinni jollain. Tää tonne väliin millä. No mene nyt. No, kyllä sen saisin. Yes. Sitten tuolta yksi vielä. Noin, se viimeinenkin menee kiinni sinne. Ja sekin menee ilman, että irrottaa puskurin. Niin onhan tää vaikeassa paikassa, mutta onnistuu. Umpion sisällä joku... Mikä liian roska. Mutta tää olikin aiempi vissiin siellä luki, että tää oli palautettu jo kertaalleen. Mutta tuossa oli tää yksi kannakekin vähän niinku muovihitsattu uudestaan. Ja nyt äsken kun mä vähän siirsin, niin vähän se naksahti sieltä, mutta kyllä se niinku pitää kuitenkin. Ja kyllähän kun tuolla on kaksi muuta, mitkä pitää niin se on ihan... Se on just hyvä näin. Sitten tuolta vielä tämmöset muovitapit paikalle. Se alkaisi olla siinä. Yksi pultti kun löytyisi vielä. Mä en tiedä tippuks multa nyt joku tosta. Tai sitten pitää käydä etsiä tuolta uusi. Sieltä löytyy pultti vielä tonne yksi ja laitetaan se kiinni. Kokeillaan nyt tähän väliin toimiiko se, kun tuossa aiemmassa niin ei enää normit ja parkit toiminut, mutta vilkut toimii ja pitkät toimii. Katsotaan. Eihän mulla ole avaimia mukana, mun pitää hakea ne sisältä. Nyt on koukut hallus.
toimii. Tuolla parkkipolttimo puuttuu, vaan otetaan tosta vanhasta se, niin tää on onnistunut homma. Katsotaan riittäisikö meillä valoa nyt vielä öljynvaihtoa. Se olisi ihan kiva saada vielä tähän väliin laitettua. Täällä tulee niin aikaisin pimeätä nyt kun 3 jälkeen alkaa hämärtyä niin paljon, että pitäisi saada tähän jotkut kunnon valot. No niin, nyt pääsee jatkaa. Mennään akku loppuu puhelimesta, niin kävin tuossa välikahvilla ja lataan vähän puhelinta. Niin nyt sit vaihdetaan öljyt tohon vehkeeseen seuraavaksi. Vois tohon alle levittää pressun, tai mä ajan tuon auto vähän niinku pressun päälle, niin se on pikkusen mukavampi makoilla tossa. Niin ei tarvi olla kurasessa maassa. Taas löytyykö tuota pressu jostain? Onko yksikään vapaana vai pitääkö ottaa jostain muualta? Tuolla on näköjään tommonen hyvä muovi meille. Otetaan se. Niin. Mä tykkään näihin videoihin heittää aina jonkun pienen shoutoutin. Ja mielellään niinku pienyrittäjille, että ei oo mitään yhteistyötä ei mitään tommosta, mutta koska pienyrittäjiä vaan on niinku mukava tukea. Mut joo, tänään shoutoutit menee kyllä, tuli vaan mieleen, kun tää auto on niin likainen, niin Hyvinkäälle semmonen kuin Hyvix Oy. Et jos sä tarvit hyvää autohoitopalvelua, niin sieltä kyllä saa sitä, että mä oon ite ollut siellä pari vuotta on-off töissä ja siellä heiluu semmonen äijä kuin Janne ja voin kertoa, että siellä on standardit on sen verran korkealla siellä, että sieltä ei mitään sutta laiteta liikkeelle asiakkaalle. Että sieltä on ihan mitä vaan melkein autoa voi tarvita, eli sieltä saa teippaukset, tummennukset, pinnotukset, myllytykset, sisäpesut, pesut, mitä kaikkea. Et jos haluat hyvää autohoitopalvelua Uusimaan alueella, jossain Etelä-Suomen alueella, niin Hyvinkäältä sellainen, muistakaa, Hyvix Oy. Pistetään Jannelle kalenteri täyteen. Aletaan sitten perehtyä, että onko tuolla panssari paikallaan vielä vai päästäänkö suoraan öljyproppuun käsiksi. Tää on jo ihan kurainen ja märkä valmiiksi, mutta ei voi mitään. Mennään nyt tohon sitten. Mä voisin kyllä hakea tuolta sadetakin päälle vielä, että pieni hetki. Ja toinen shoutout menee Hyvinkään kakkospari Oylle. Elikkä se on Apjuko-firma. Siellä on käyty autokauppaa niin kuin Ysäriltä asti, että on kokemusta, on varttunut firma. Sieltä on moni saanut itselleen hyvät käyttöautot, kauppakassit ja sieltä saa pakuja, sieltä saa mitä vaan. Mut sieltä, jos on itselle tarve uudelle kulkineelle, niin ei muuta kuin Hyvinkään kakkospari Oy. Ei muuta kuin autokaupoille, kun olis jo. En mä näe mitään, mä tarviin lampunkin vielä. No niin, löytyi tuolta joku otsalamppu sentään, katsotaan. Okei, eli tuolla nippu siitä, että on siellä pohjapanssari. Pitää vähän tunkkaa ylös, niin pääsee tonne öljyproppuun käsiksi. Kaikki muut tähän onkin, mutta öljyproppuun ei ole kyllä uutta tiivistettä, mutta se olisi ihan hyvä aina vaihtaa. Mutta kyllä ne on ennenkin pitänyt, vaikka ne on ollut siellä enemmänkin kuin yhden kerran kiinni. Niin uskotaan nyt, että tää kestää kans hyvin.
kyllä tosi pimeetä täällä, kun ollaan niin lähellä nyt uutta kuuta, että ei niinku meinaa tulla valoa mistään suunnasta. Illalla on, tai yöllä on niinku tosi pimeä täällä mettän keskellä. Hyvä, että näkee eteensä täällä. Vielä tommonen sumu koko ajan täällä jotenkin ilmassa, niin siitä on valo kaukana. Mutta ei se mitään, ei se haittaa menoa. Kyllä se aurinko sieltä vielä tulee esiin. Ja tähdet. Sais katsoa pukin tuohon viereen jotenkin. Tai tänne johonkin runkoon. Kyllä se tonne runkopalkkiin menee, kun vähän nostetaan. Ihan vaan ettei tuu niskaan, kun avataan toi proppu, niin kaiken varalta. No, sitten ei muuta kuin proppu auki. Siellä on joku suoja edessä vissiin tuossa öljypohjassa vielä. Pitääkö se irrottaa sieltä? Katsotaan. Se onkin tommonen iso kuuskola näköjään. Hyvä homma, meillä jäi räikkä tonne kiinni. Tuolla on runkopalkki takana heti. Niin... se on siellä kiinni nyt. Se meni sinne kyllä hyvin, mutta ei tuu pois. On kyllä ihme, miten tää meni tänne, kun ei tää niinku tuu ulos täältä. On kyllä naftipaikka. Ei jumala. No niin, nyt on proppu auki. Oli kyllä aika tiukka kolo. No niin, siellä on nyt proppu irti ja öljyt valuu tonne lootaan, niin sillä aikaa voidaan irrottaa tosta ja vaihtaa uusi öljyn suodatin tonne. Aiemmin jo kattonut tossa, niin se näyttää olevan aika helpossa paikkaa. Mä tiedän näkyykö täällä millään tässä. Tuolla välissä näkyy ehkä, jos näkyy. Näkyykö se? Tää on niin huono tää valo, ettei täällä mitään näy. Tuolla. Vitsi kun tässä on just edessä toi kameran teline. Mä en tiedä näkyykö siellä nyt sitä. Kyllä se ehkä näkyy. Tonne mihin mä osoitan valolla. Niin siellä jossain. Okei, eli siinä on tommonen. Minkäs kokonen toi se tois? Kyllä se on 2.7 sit varmaan. Noin, 2.7. Öljyn suodattimessa näköjään. Mä en oo tämmöstä ikinä avannut, että mulla on ollut aina semmosia autoja, missä vaan kieritetään se uusi tonne, mutta tää on täällä tämmösen kopan sisällä, mutta tämähän on paljon helpompi vielä. Vaikuttaa ainakin paljon mielekkäämmältä tämmönen. Kunhan ei tuu yllätyksiä, mutta ei tässä nyt varmaan mitään kummempia kerkeet tulee. Noin, lähteekö se sieltä jo? Sitten kierrittää käsin loppuun tosta. Noin, se on irti. Mites tää tulee? Onko tää niinku tässä kannessa kiinni vai? Siinähän se on. Noin. Sinne sit vaan uusi suodatin paikalleen. Siinä ei oo sen kummempaa. Uutta suodatinta. Siinä on näköjään uusi O-rengas siihen kanssa. Se on hyvä. Hyvä juttu se. Nyt kun ei tullut mitään roskista tähän nyt mukaan. Ei kun tuossa autossahan on. Ja jos nyt ihan tarkkoja ollaan, niin tää koko auto on kuin roskis tällä hetkellä. Otetaan tosta toi vanha tiiviste nyt veke. Se onkin ihan lytyssä jo. Se on ollut siellä varmaan kauan.
Voisi pikkusen antaa bräkleeni kylpyä tähän. Ennen kuin laitetaan toi uusi tohon paikalleen, niin siellä ei ole mitään hiekkaa ehkä sit välissä. Pikkusen noin. Noin sitten vaan uusi sinne paikalleen. Meneekö se kuinka helposti sinne? Noin. Se on hänes. Sitten vaan uusi suodatin tohon noin ja kieritetään takas paikalle. Easy peasy. Lemon squeeze. Vai mitä ne amerikkalaiset sanoo? Vai ketkä niitä sanoo noin? Tonne voisi vähän laittaa. Brake clean. Vähän putsaa tätä. Kaatu toisen kerran jo kamera, kun vähänkään tuulee. Toi on niin hepponen toi telin. Tosiaan siellä on nyt suodatin silleen, että voidaan vähän kiristellä sitä vielä paikalleen. Tosta sormin se ei mene enempää, mutta ei sitä ihan kauheasti tarvii runnokkaa sinne. Mutta on siinä vielä jengaa jäljellä, että pikkusen pitää saada tonne pyöriteltyä sitä. Noin, se on siellä. Nyt tuulee taas niin kova, että toivotaan, ettei kamera kaadu. Sitten vähän vielä putsaillaan tosta loppuja. Sinne on sit mukavampi kajoa, jos sinne tarvii kajoa vielä. No, sit nostetaan vähän autoa ilmaa. Siellä on varmaan valunut jo kyllä kaikki mitä sieltä valuu. Ja laitetaan proppukin ja öljyt koneeseen. Se on sit siinä. Vähän vielä. Noin. Nyt se ei tuu sieltä niskaa. Sitten öljypropulle kans pikkusen tosta brake-liiniä. Anteeksi äitimaa, mutta ei sinne kauheasti mene tota tavaraa onneksi. Täällä ei juuri muuta törsätäkään sit tonne luontoon täällä päin. Mutta joo, pistetään tää proppu takas tonne. Tää on ihan öljys kaikki. Mä möyrin täällä nyt, mutta ei se haittaa. Laitetaan vaatteet pesuun sitten. Noin. Ja näitä ei tarvii sit ihan niinku hampaat hirves vääntää kiinni eikä kannatakaan. Ei mene jengat ja ne saa muutenkin joskus sit vielä auki. Sitten ei muuta kuin uudet öljyt koneeseen, niin se on siinä. Aika helppo homma tehdä himassakin tämmönen. Jos vaan viittii. Ei itekään aina kyllä oikein viittis, mutta tää on nyt pakko suorittaa. Tää on venynyt jo niin paljon. Ne on ihan mustat nuo öljyt. Ne on laittu niinku ihan laittoman paljon oikeesti näillä öljyillä. Niin pistetään tosta tommosta oikein laadukasta halvinta motoksia mitä löytyy niin sinne koneeseen. Mutta on tää nyt parempi kuin toi vanha. Ihan varmasti. Aletaanhan lorottelee. Ei toi mitään tuossa auta. Kyllä mä ajattelin, että jos siinä vähän sais valoa, mutta onneksi tää alkaa olla tässä, että noita jarruhommia kuvaillaan huomisen puolella sitten. Tässä alkaa tulee niin hämärää, että ei tää näe enää mitään. Ja mulla ei mitään ton otsalampuun parempia valoja ei ole nyt tällä hetkellä. Öljykoneeseen ja sit jatketaan huomenna. Tässä vielä toi tunkki tosta. Otetaan toi öljyvati pois nyt. Vielä kun muistetaan. Tää on hyvä, tässä on rullat alla. Tähän tulee nätisti täältä. Ihan mustaa, huhhuh. Törkeet. Mitä tässä on niin toi tunkki. Taas alkaa sählää. Ei parane sählätä. Niin tosiaan taas on 5 litraa. Tässä menee netin mukaan 4,6 litraa. Ja no suodatinhan imasee heti, varmaan pari desiä, mitähän se nyt imee, niin mä kaadan nää kaikki tonne, niin se on ihan hyvä ja sit hakee vielä. Jos se sinne imasee, niin joku täyttöpullon motonetista vaikka. On hyvä, ei muuta kuin aletaan laskettelee. Joo, tuuni lasketteli sit taas tän kumoon. 3 kertaa. Ei tarvii ihan kauaa kestää oikeesti. Ihan pikku hetki, joo. Kiitos. Vielä nyt. Eli proppu on kiinni, kyllä. No niin. Sitten ei muuta.
Joo, eli huomenna mä ajattelin avaa vähän takajarruja ja katsoa, että onko tässä nyt kengät sit takana vai mitkä. Jos siellä joku jumittaa, vähän kajoon noihin ja ottaa vähän renkaat irti ja katsoa, onko joku laakeri mennyt vai ei, mutta sen näkee sitten. Eli nyt on keskiviikko, perjantaina olisi leima. Et silloin kun olisi kaikki valmiina ja toivotaan nyt, että saadaan ABS-valo tuolta pois, kun ei se muuten oikeastaan sitten hylkyhän sieltä lävähtää, jos siellä jotain palaa taulus varmaan. No, toivotaan parasta. Täältä on varmaan nyt tullut kaikki. No, öljynvaihto on suoritettu. Just ennen pimeät. Aika kiva. Ja tosiaan tosta kannattaa aina sit suodattimesta, ennen kuin se laittaa kiinni, niin uuden suodattimen, niin vähän heittää öljyä siihen O-renkaaseen. Niin se ei sit hajoa, kun sen kiristää ja se aukeaa paljon mukavammin sitten ensi kerralla. Ja muistaa noissa suodattimissakin, ettei vedä ihan hampaa tirves, että se riittää usein käsikireydelle, että jos on tommonen kieritettäväkin. Tommonen suodatin ja toi nyt oli, mä vedin räjäkällä ihan niinku pikkusen kireelle sitä. Et ihan turha niitä vääntää sen enempää. Mut ei siinä, hei, huomenna jatketaan. Moro! Se olisi uusi päivä nyt, niin aletaan vähän tutkia, että mikähän käsijarru oikein vaivaa ja että mikä siellä oikein on alkanut ääntää. Että onko se joku laakeri mennyt vai onko se joku jarru vähän jumittanut vai mikä siinä on, kun se on kuitenkin äkkijarrutuksen jälkeen alkanut se ääni. Niin aletaan vähän perehtyä ja katsotaan kuin käy. No niin, eiköhän siinä nyt mahu laittaa molemmin puolin. Eiköhän aleta tunkkailemaan. Kyllä mä ihan ekana löysää noin kaikki pyörän pultit, kun ei mulla nyt pulttipyssyä. Jos mennään tällä. Noin. Sitten voidaan nostaa auto ilman. Hei, mä unohdin pukit vielä tonne verstaalle. Se on siinä ja pysyy, meinaa. Aloitetaan nyt vaikka tosta takapäästä, niin katsotaan ihan ekana ne käsijarrut. Et onks tuolla kengät vai millainen systeemi tuolla oikein on. Onko se joku vaan jumissa, mutta katsomallahan se selviää.
jätetään toi tohon jakkaraksi mulle, niin siinä on hyvä istuskella. Okei, eli tohon tulee toi vaijeri ainakin kiinni. Ja jotenkin mä en niinku jaksa uskoa, että tässä olisi vaijerit poikki. Mut koitetaan vähän avainoita ja herkistellä, vähän rasvailla, niin saadaanko me sinne mitään muutosta. Mikähän toi on 13 varmaan. Taas on polvet ihan ravassa tän jälkeen, mutta tämmöstä tää on. Meillä on tää piha on kyllä tosi mutainen tälleen niin kuin syksyllä ja keväällä. Mut ne on hyvin pieniä miinuspuolia täällä. Oli se 13. Ois pitänyt luottaa intuitioon vaan. Noin. Mut tää onkin näköjään tämmönen, että eihän tänne mitään. Mahtuuks tää tänne väliin? Mun täytyy varmaan hakea toi lenkkiavain. Kyllä mä voisin noin liukutapitkin tosta heittää kuparitahanat ja vähän herkistellä kaikkea tässä samalla, niin tulee pahan tehtyä. Kyllä täällä on ainakin ihan vaijeri tallessa, että kyllä mä uskon, että me saadaan tää ehkä toimii. Sehän liikkuu jo siellä. No ei siinä iso vika varmaan oo. Joo. Kyllä tää toimii. Tuo vaijeri on jostain syystä varmaan sitten. Se on joko jumissa tai sit se on niin venähtänyt, että se ei enää niinku ota, mut katsotaan. Kyllä toi vaijerikin liikkuu. Täällä on aika lämmin. Enää nyt jo tulla hiki. No niin, aukeshan se. Liukutapit on aika kovaa kiinni. Milloin liian viimeksi avattu? Ei vittu. Tää meinaa täältä vaan pyörähtää pyöreeksi, kun tossa on tosi matala kanta tossa pultissa. Nää on kyllä niinku on meinaa kiinni. Saas nähdä miten tässä käy. Ei se nyt meinaa auki. Ei, kyllä tää on jotenkin niin pyöreä nyt. Tää on tässä just huono puoli, kun näitä ei ikinä avaa. Niin. Ei perseen reikä. Katsotaan, toi on 13 millinen, niin saisiko tämmösen puoltuumaisen lyötyä sinne ja sais se jotenkin auki. Saa nähdä. Täällä on aika vähän tilaa hakkaa mitä. Ei tietenkään. Kivaa. Kyllä tää niinku timmimältä sinne tuntuu toi tuumanen. Voisiko se nyt vaan antautua ja laitetaan vähän tosta tommoista kylmettävää ruosteen poistajaa. Tää on aika usein toiminut, niin jos joku on oikeasti kovaa kiinni. On kyllä niin matalakantainen pultti, että ei mitään järkeä taas.
Otetaan nyt toi toinen tosta ainakin pois. Minä helpolla luovut. Katsotaan, tuossa on vastapuolella tommonen yksi näköjään mutteri, että jos se lähtisi siitä. Ei löydy mistään 15 millin lenkkiavainta. Olisikohan se 16? No ei oo, kun se on just se 15. Meneekö tonne nää lukkopihdit väliin? Kun ei kyllä viitti. Ei viitti, kun menee noi kumit vielä rikki. Voi, ei voi muut sanoa. Alkaa jarrut herkistyä tässä, kun nakuttaa. Tuolta tulee niin paljon kaikkea välistä. Mä eniten luotan kyllä tähän tuumaseen nyt, kun tää on vähän niinku naftimpi tonne. Niin se ei oo niin pyörähtävää mallia. Mut kun ei vitsi, kun ei lähde. Kiristää pystys hyvin, mutta löysää ei, kun se on just niin päin pyörähtänyt. Ei mitään järkeä. Mä tarviin 15 milli lenki. Jostain se on nyt pakko löytyä. Ei auta kuin etsiä. Ikinä ei pitäisi olettaa, että joku on helppo ja nopea homma, kun sit tulee jotain. Eniten mua nakertaa kyllä aina, jos niinku puuttuu jotain työkaluja tai että jotain ei löydy. Niin kaikki vähän niinku tössää siihen. Mä nyt koitan näillä. Nää on niinku ei todellakaan hyvät varmaan tähän, mut kokeillaan. Ei vittu, ei lähde. Mitähän sitä sit keksis tohon, en tiedä. Räppi varmaan työntää suotulaan tää vehi. Ja ne jotka ei tiedä, niin se on Romuttamo Jokelas. Mut joo. Mun on pakko lähteä nyt kaivelemaan, jos mä löytäisin sen lenkin jostain. Ei tästä tuu muuten yhtään mitään. Toivotaan, että löytyy pian. Joo, ei muu auta kun kävelen naapuria ja käydä kattoo, että olisiko siellä 15 millinen lenkkiavain tai sitten edes jakari, kun ei täältä löydy. Ei löydy ehjää jakaria. Vähän ärsyttää, kun hommat tyssäs heti tohon alkuun, mutta ei se mitään. Kyllä tästä vielä hyvä tulee. No, tästä tulee onneksi aamulenkki samalla. Tai kun ei tullut aamulenkkiä tänään käveltyä, niin tässähän se menee. Huomaa, että on läähättänyt tuolla, kun on viikset ihan kosteena. Jes! Sieltä löytyi koko arsenaali. Mä jo ajattelin, että ei siellä oo. Kun eka löytyi sieltä sentään nää alkuun jakarit, mutta kyllä se pienen kaivamisen jälkeen löytyi sit toi 15 millinen kanssa. Vielä kun muistetaan palauttaa nää joskus. Kokeillaan onko noista nyt mitään apua sit mitä tuolta haettiin. Vähän vielä tonne niin. Ei ihan mitään epäselvyyksiä. Ja tonne kans tohon käsijarrusysteemiin niin että tuntuu. Eikä olisiko se toi 15 nyt sitten? Oh, ja sitähän mä etinkin. Hyvä. Jes, se aukesi. Hyvä. Ei tarvii alkaa kiukuttelee. Täytyy pitää muuten kiinni. Tossa on tuo vastakappale, just tuo 15. Niin ei lähde muuta. Vähän on hidasta nitkuttaa näin lenkeillä, mutta eihän tässä ole mikään kiire. No niin, joko se lähti sieltä sormi. No, ensimmäinen on irti. Hyvä. Ja toinen on jo niinku melkein irti. Mutta täytyy kyllä myöntää, että on tää pitkästä aikaa aika hauskaakin ropaa näitä. Tehdään edes jotain vähän.
Kun ennen tää oli niinku ihan arkipäivää, joka päivä duunin jälkeen auton kimppuun vaan. Sitten tuli elämä väliin ja semmonen pieni heräämisprosessi. Mut jos kun nää alkaa tästä aktivoitua nyt taas nää, mikä on niinku oikeesti mua. Se on kun monta vuotta jos elää niin, että yrittää olla vähän niinku jotain muuta kuin ei oo, että sopeutuisi johonkin joukkoon, niin ei se hyvää tee sitten pidemmässä juoksussa. Nythän mä tajusin, että mä unohdin pistää ton mikin kiinni, mutta ei se mitään, tää kuuluu tästä ihan tarpeeksi hyvin. Laitetaan nyt mikki kiinni kuitenkin. Noin, sieltä on nyt molemmat irti. Sittenhän meillä onkin jarrusatula irti. Mut mites täällä noi tapit sitten niinku? Lähteeköhän noi ihan tosta silleen nätisti? Kun ei niinku, ei mielellään hajottais nyt mitään. Oi, mikä siellä oli alla? Jakari. Jos silleen varovasti kokeilee tosta vähän, että jos toi kumi lähtis antautumaan niin sanotusti, kun ei vaan antaudu liikaa. No, vähän kerrallaan, niin ei tapahdu mitään katastrofaalista. Noin, se on siinä. Mut joo, mä otan täältä nää tapit ja putsaan ja heitän näihin kuparitahnat ja sitten ne voikin pistää takas kiinni. Joku rätti olisi ollut ihan kova sana, mutta se nyt unohtui tonne, se voi hakea myöhemmin. Saadaan tää vaan nyt tästä edestä jotenkin pois, että saadaan toi toinenkin irti. No se lähtikin paljon helpommin näköjään. Noin, ui. Meinas horjuu. Sitten tosta vähän tonne. Tsyp. Ja sitten pappeihin sama homma. Otetaan nää nyt oikein kunnolla tästä. Tossa on aika kohdas maton kohta. Aika puhdas maton kohta. Niin, nythän mä tarviin sitä rättiä. Tuli ihan hillitön pala tätä, kun ei suostunut repee, mutta tossahan niitä on hyvä lillutella. Yllättävän hyvässä rasvas nää olikin, mutta on tää vähän tämmöstä törkystä rasvaa. Saisko ton vaikka noin? Se on aika jees. Sitten tosta vähän isompia. Sitten sieltä vähän kuperitahnaa. On aika kohmees, kun tää on ollut tuolla verstaalla. Siellä ei ihan kauhean lämmin aina oo. Otetaan nyt tosta oikein kunnon mälli tohon. Ja siitä kortonkin takas kiinni. Noin. Noin se homma pelittää. Vitsi, kun olisi tommonen jarru tohon sylinteriin työkalu, että saisi vähän herkisteltyä ja pyöriteltyä sitä, mutta ei kyllä. Mulla ei ole ainakaan semmoista. En tiedä, olisiko täällä jossain, mutta se on sitten taas semmonen homma, että se pitäisi jostain etsiä, niin mennään nyt ilman. Sehän sujahti sinne nätisti. Voidaan vähän lopuksi sitten putsailla isompia pois tuolta, mitä on pursunut. Sitten toinen vie. Mä ajattelin nyt, mä herkistelen näitä vähän molemmin puolin ja sitten mä koitan uudestaan vielä säätää ton käsijarrun tuolta, kun näissä on semmonen itsestään säätyvä, että se pitää semmoista nappia vaan klipsauttaa, niin sen pitäisi kiristää se itsestään, mutta tämä malli ei sitä tee. Katsotaan auttaako tää mitään. Jees, se on aika hyvä. Aika hyvä. Vähän vielä tosta ulkopintaa. Sitten toi tappi vielä.
Tääkin on kyllä vähän tämmöistä hommaa, että mä väitän, että kun ottaa työkalut käteen ja YouTube auki ja vähän jaksaa niinku perehtyä ja olla kärsivällinen, niin tän osaa melkein niinku kyllä kaikki tehdä itse tämänkin. Mutta niinhän täällä voi kaiken oppia, jos niinku kiinnostuu yhtään asioista. Mä oon sitä mieltä ainakin. Kun meidäthän on luotu luomaan. Ja siinähän on semmonen juttu vielä, että just niin kuin luomisenergiaa, kun sitä ei kuluta eikä käytä sitä luomiseen, niin se alkaa manifestoitumaan niin kuin oikeasti masennuksena, sairauksina ja niin kuin mitä liian. Se voi olla myös, että sä ihan vaikka obsessoidut jostain toisesta ihmisestä, jostain asiasta, niin se luova energia vähän niin kuin kuluu siihen, eikä siihen oma elämän luomiseen. Mutta tämmönen pikku nugetti tähän väliin. Noin. Sitten pultteihin vielä pikkuset nököt tohon, niin ne aukee nätimmin sitten jatkossa. Ja onko tää mitään niinku, tekisikö ammattilaiset näin, mutta mä teen ainakin näin. Ja kun saadaan noi palat tosta paikalleen, niin kaikki on hyvin. On täällä ainakin palat ihan niinku kunnos vielä. Niissä ei oo mitään vikaa. Se on siellä. Sitten vaan pultit perään. Osuuko se sinne? Noniin. Sinne se alkoi menemään. En ajatellut vetää näitä ihan yhtä kireelle kuin oli aiemmin. Se on vähän turhaa ehkä. Kun kyllä nämä kiinni pysyy. Pienemmälläkin. Noin. Vielä kun saadaan... Noin, lähtihän se sieltä. Toinen vielä. Noin. Joo. Otetaan tosta vähän noita isompia nyt. Tahnoja kuitenkin vie pois, niin ei kerää kaikkea hiekkaa ja muuta skeidaa siihen. Satulaakin olisi ollut jo hyvä vaikka putsaa tuolta, mihin noi palat tulee, mutta se on kyllä aika puhdas silleen, että siellä ei näytä olevan mitään semmoista, mikä ehkä hankaisi kauheasti vastaan. Noi. Pyöräytetään nyt vähän tosta, kun on kerran breakliini tässä kehissä. Niin. Noin. Saisiko tänne toiselle puolellekin vähän? Noin. Ei muuta kuin toiselle puolelle. Siinä meinaa jäädä pultti pyssy kakkoseksi. Noniin, sit sama homma tänne vai. Ei siellä kauheasti mitään välyksiä ainakaan tunnu. Aloitetaan nyt vaikka tosta breakliinistä ihan eka taas. Sais vähän putsattua noin. Teräsharja olisi ihan kova sana kans, mutta ei sitten ois tuolla semmonenkin, mutta en mä mistä tähän nyt tarvii. Sitten tosta vähän ainetta kehiin. Laitetaan se sinne vaikuttamaan oikein reippaasti tonne käsijarrusysteemiin ainakin. Noin. Vähän vois noitakin
tolleen hennosti vähän koputella. Sieltä tulee aika paljon välistä kaikkea. Kaiken näköistä kamaa. Mites toi? Tällä puolella toi käsijarru. Liikkuuko se ihan vapaasti täällä silleen? Okei. Mä veikkaan, että se vika on sit tällä puolella. Tää ei liiku yhtään niin herkästi kuin tuolla toisella puolella. Noniin. Mulahti vaan tolleen. Ei kun se lähtikin auki. Mut joo, tää on tosiaan ihan niinku... Täällä on vaijerikin ihan pinkeänä jotenkin, mut toisaalta... Sen ei pitäisi niin löysä ollakaan kuin tuolla toisella puolella, mut katsotaan... Saadaanko me tää liikkumaan jotenkin? Koska toisella puolella se liikkuu ihan kädellä. Laitetaan toi nyt takas vielä. Antaa niitten antaa sen vaikuttaa vähän tuon aineen tuolla nyt vielä. Otetaan noi liukutapit nyt ekana työn alle tosta. Noin. Tätä ei kannata kokeilla varmaan kotona, mutta mä kokeilen. Tää ei liiku niinku ei mihinkään. Ei mihinkään suuntaan. Ei suostu. Ei se suostu. No. Katsotaan nää nyt tästä eka. Lähtisikö nää silleen ihan oikeesti suosiolla auki vaan tästä silleen kivasti? Kun nää on niin matalat kannat, että on kyllä niinku vaaralliset jotenkin. Meinaa pyörähtää heti. Kokeillaan tosta taas vastapuolelta eka. No, vois vähän antaa niillekin tosta kyllä vähän liikettä. Jos sieltä vähän kierteestä lähtis jotkut kuonat pois. Sitten vielä vähän tosta kylmettävää tännekin, jos se yhtään auttaa. Toivotaan, että nää nyt lähtee silleen kivasti täältä kuitenkin. Noniin, heti lähti kun pisti ihmeainetta kehiin. Mut toi on kyllä oikeesti toimivaa, voin suositella. Se on pelastanut monet kerrat kyllä. Kai siellä nyt pyörii muuten rekki. On se päällä onneksi. Välillä tulee semmoset välikuumotukset, että onkohan mä painanut punasta. Noin. Ensimmäinen. Toinen ja kolmas. Kokeillaan tosta vastapuolelta tääkin mieluummin. Vähän vielä. Tää jäädyttää ton niinku -40 asteeseen. Mihin sitä ikinä suihkuttaakaan. Ei nyt vielä lannistuta. Noin se lähti. Hyvin se lähti sieltä. Ajatella niitä aikoja, kun ei ollut räikkää. Tai vaikka edes onkohan jakari tullut ennen lenkkiavaimia, ei mitään hajua, mutta niinku on tää aikamoista nyhväämistä tälleen. Joo, mutta tää kyllä jotenkin, tää jumittaa tää puoli. Tää laahaa kyllä. Ei helvetti. On se kiinni. Noniin, sieltä se lähtee.
En tiedä pitäisikö täällä olla. Mä väitän, että toisella puolella kans täällä palojen tänne missä palat pääsee niinku liikkumaan, noi pinnat, niin siellä on tommonen metallipala, mutta tosi ylhäällä sitä ei oo. Eikä näy täälläkään missään. Et ei se tippunut. Mut sitä ei oo. En tajunnut katsoa oliks tuolla toisella puolella, mutta kyllä tää nyt ilman sitäkin pärjää. Noin, sieltä tuli tapit taas irti kivasti. Näissä ei oo ihan yhtä hyvät rasvat kuin noissa ekoissa. Tää nyt välttämättä näille muoviosille ihan, tai kumiosille parasta on, mutta kyllä tää nyt menee näin. Kyllä ne kestää. Kun oikein kovasti luotetaan siihen. Ja näihin kumeihin. Noin. Sitten tosta tahnuliinit kehii taas. Kumi päälle. Tonne vähän. Vähän tälleen pyörittäen koitan laittaa paikalleen, niin levittyy toi tahna sinne paremmin. Ja sinne toinen. Noin. Sitten kun saadaan noi palat vielä paikoille, ne hyppäs tuolta nyt vähän pois. Sitten tohon vielä pikkuset tommoset. Noin. Noin, ne on nyt siellä kiinni ja tohon vielä tommonen kylpy. Tästä olisi kyllä ollut hyvä saada silleen, kun olisi saanut mäntää vähän pyöriteltyä, niin olisi saanut herkisteltyä. Tää menee aika hyvin laahaa tää puoli. Olisi vähän saanut tilaa sinne, jos se olisi niinku alkanut toimia vähän nätimmin, mutta nyt ei oo työkaluja siihen, niin ei voi mitään. Tosi nihkeesti kyllä pyörii. Mitähän sitä keksitään sit oikein tälle, että jotakin pitäisi saada liikkumaan toi vaijeri tuolla. Tai toi koko systeemi oikeastaan. Hemmetti. Kyllä mä väitän, että se on tosta tän puolen systeemistä kiinni, kun se jumittaa, että toi koko homma on tuolla ihan löysä. Niin ei se varmaan mikään iso vika oo kyllä. Hei, se alkaa liikkuu se pikkuhiljaa. Kyllä tää tästä vielä. Ei pian lannistuu heti. Joo, me rengaskin pyörii jo vähän paremmin. Kyllä se on vähän vapautunut. Hyvä tästä tulee vielä, hei. Sanookohan toi nyt mitään toi Jackers?
No mä koitan vielä herkistellä ja sit mä koitan säätää ton vielä tuolta. No niin, katsotaan saataisko me toi tuolta. Tää on ihan kauhea kurassa tää meidän auto, mutta ei anneta se nyt häiritä. Sitä kerkee fiksailla sit joskus. Tää on ihan paskanen koko homma, mutta... Eli tää tästä niinku... Tää lähtee tästä ihan näin. Ihan vaan ku... Nyppää tosta noin. Joo. Sitten näkyisikö tosta? Tuolla on tommonen keltainen nappi, niin tän pitäisi niinku säätyä vaan sillä, että painaa sitä. Terveisiin YouTube. Mä oon kerran jo kokeillut, mutta silloinhan tää on jumittanut, niin eihän se ole voinut toimiikaan. Mutta jos nyt olisi vähän eri tarina. Kokeillaan. Sieltä vähän isompaa meisseliä kouraa, niin täällä on ihan kauhea kaos nyt täällä verstaalla, kun täällä on nämä lankut ja kaikki, mutta se ei ole nyt tän ajan murhe. Mulla on 10% akkua enää. Koitetaan tää tehdä tästä äkkiä, niin sit mun pitää taas mennä tonne. Tai ei mun edes pidä, mähän pääsen tonne kahville. Ja vähän hengittämään välissä, niin viedään puhelin lataukseen. Mun nyt kokeillaan ihan ekana tätä. Tuleeko tästä yhtään mitään muuta kuin sanomista? Mut ei täällä mitään niinku tuntoa, mutta tää pitäisi niinku tohon ala-asentoon pistää kuulemma ja mennä täältä ja etsiä tuo, jos mä näkisin sen nyt jossain. Siellä se nappula on. Sitten sitä painetaan. No eihän tää mitään sanoa vittu. Ei tää mitään niinku sano tästä. Et mikä tässä nyt niinku sit mättää. Ei tää enää, tää silloin ekalla kerralla napsahti silleen kun tän pitäisi napsahtaakin, mutta ei tää sano nyt mitään. Jaa, vitsi, en tiedä mikä on. Täytyy perehtyä, että niinku... Onks vaijerit vaan niin jumissa nyt sitten vai mikä siellä on, mutta tää ei nyt ainakaan napsahda. Perehdytään vähän vielä asiaa. Vielä kiva semmonen pikku homma, että tonne... Jos haluu nähdä noin vaijerit, niin saa ottaa koko ton keskisydämin tosta niinku... Ihan tänne asti irti, niin... No... Se on voi. Kai se on alettava sit purkaa sitä, jos tää ei muuten niinku... Et tuolta takapäästä se ei ainakaan kiinni. Se on aika varma nyt. Et joku siinä on, ettei noi vaijerit niinku... Ne on ihan löysällä tuolla ja ei vedä niitä. Mikä lie? No niin, nyt on luuri ladattu ja kahvikoneessa. Ja sit mä sain tuolta vähän semmoista infoa, että noi vaijerit haarautuu tuolla kuulemma. Niinku että se lähtee yhtenä pötkönä tosta kahvalta ja sit se haarautuu kahdeksi tonne molemmin puolin niinku tossa keskellä autoa, jossain tuon auto alla. Niin tuo oikein puolin vaieri näytti kyllä vähän löysältä, niin katsotaan onko se pois paikaltaan. Tai onko siinä vaikka tämmönen pikkuvika. Ja tehdään nyt tässä niin kauan taas kun tulee hämärää, että kohtahan täällä on melkein pimeätä jo, mutta tehdään niin paljon kuin ehditään. Ja tosiaan nyt katsastusaikakin vähän, se siirtyi muutaman päivän eteenpäin, niin on pikkusen enemmän peliaikaa tässä vielä, niin toivotaan, että saadaan kaikki nyt kuntoon ennen sitä. Mä nyt vähän tunkkaan perään enemmän vielä ylös, niin mä mahun paremmin tonne autoalle, niin katsotaan löytyykö ne vaijerit sieltä. Kyllä mä nyt tarviin puhelimen kouraa, että mä saan vähän valoa tonne, niin tätä ei nyt taltioida. No täällä on jotkut kunnon suojamuovit edessä, ne ei tänne mitään näe. Ei auta kun varmaan purkaa sit täältä niinku. Se menee tonne aika pitkälle eteen asti. No tuolla alla varmaan. Joo, nyt on siellä autolla möyritty ihan tarpeeksi. Ei niitä sieltä ulkopuolelle kyllä löydy, että se haarautuu sisäpuolella, että niin kuin alun perin ajattelin, että kyllä se pitää purkaa sieltä sisältä siitä se keskikonsoli ja käsinojat YM, niin sieltä ne sitten haarautuu. Mutta ei se mitään, nyt mä ainakin tiedän sitten, että jos tarvii vaihtaa uudet vaijerit tohon, niin nyt mä tiedän, mistä ne menee sinne sisään, että kyllä se pohjapanssari pitää irrottaa sieltä.
Et kaikki, mitkä se oli kyllä niinku pulteelta ja semmoisella niinku mutterisysteemillä kaikki poikkes, mutta onneksi se pysyy niillä muovitapeilla siellä hyvin. Mutta tuolla on niin pimeätä nyt, että mä käyn vaan siivoamassa kamat sieltä sisään ja jatketaan huomenna. Sen verran mä tein vielä tossa, että mä laitoin ne takarenkaat kiinni, niin päästään sitten huomisen etupään kimppuun saman tien, kun tulee uusi päivä. Mutta ei siinä, huomiseen. Mä oon tässä aiemmilla videoilla puhunut niinku paljon just ajatusmallien päivittämisestä ja miten tärkeää se on, niin mä haluan vielä lisätä siihen semmosen, että kun sä jotenkin opit katsoa tätä niin, että sä et oo sun ajatukset ja sun ajatukset ei määritä sitä, niin kuin, että kuka sä oot. Vaan että me koko ajan napataan infoa täällä joka suunnasta ja ajatuksia, mutta sä itse valitset, mitä ajatuksia sä alat ruokkimaan. Ja sitten kun siitä on tietoinen, niin kaikki helpottuu. Ja siitä niin tulee koko ajan vaan helpompaa ja helpompaa olla tietoinen siitä, että mitä ajatuksia ruokkii. Ja siinä vaiheessa siitä tulee paljon helpompaa niin sysää sivuun semmoista, niin kuin, mikä ei resonoisi sulle. Mutta joo, tää nyt oli taas tämmönen pikkunen tietonuketti tähän väliin. Kai näitä tulee joka video. Tänne ei ole tarkoitus olla mikään semmonen täysin superhenkinen kanava, mutta se nyt vaan kuuluu elämään, että se on se, mitä mä puhun ja mitä mä elän. Ja sitä tulee olemaan täällä varmasti. Ja just siinä vaiheessa, jos niinku kuuntelee ihan niitä kaikkia ajatuksia ja uskoo ihan kaikkea, niin se on niin paljon helpompi niinku alkaa tuomitsee itteensä kaikesta. Paljon helpompi mennä semmoiseen niinku itsevihaan ja ihan niinku kaikkea tämmöiseen, mikä ei ole kyllä sun parhaimmaksi hyväksi täällä. Et se on siinä mielessä tosi tärkeää olla tietoinen siitä. Ja taas on uusi päivä koittanut. Tänään otetaan se etupää sit työn alle. Katsotaan, että mikä siellä ääntää. Ja onko se hajonnut jotain? Onko laakeri mennyt? Mitä lie? Sitten avataan se keskikonsoli. Että pääsee näkemään ne vaijerit sieltä. Ne käsijarrun vaijerit. Että onko siellä jotain häikkää? Onko ne mennyt rikki? Onko ne pois paikaltaan vaan? Vai mikä on homman nimi? Ja sitten ensi viikon videolla selviää, että tuliko siihen se leima. Onko hylky vai hyväksytty. Ja sitten mä ajattelin ensi videolle, että kuunnellaan pikkusen noita mun biittejä, mitä mä oon tehnyt. Että mulla on vähän ton musiikin suhteen ollut se, että mä en biittejä sille ole tahkonut täysillä koskaan. Että mä oon tehnyt, kun se on tuntunut hyvältä. Niitä on tuolla jonkun verran. Veera on käyttänyt muutamia. Sitten noita uusimpia silleen, mitä nyt haluaisi työstää loppuun. Sitten mä en edes muista, mitä kaikkea siellä on. Kun siitä on aikaa, kun mä oon ne tehnyt, että siellä on jotain valmiita luuppeja, ja sitten siellä on jotain, mistä puuttuu, vaikka bassolinjaa ja tolleen. Ja muutamat niistäkin on menossa kyllä Veeralle sitten joskus. Niin vähän jännittää, että mitä sieltä oikein tulee vastaan, että kuunnellaan niitä yhdessä läpi. Ja kyllä mulla on tarkoitus niinku katsoa se nyt parhaimmat sitten silleen haltuun, että kun mulla on ne projektin nimetkin vähän silleen, että mun on vaikea muistaa mikä on mikäkin, kun mä oon laittanut vaikka päivämäärällä vaan se. Jos niitä työstäisi, laittaisi vaikka vihdoinkin vähän myyntiin johonkin. Mutta sellaista seuraavalla videolla. Eli pysyn mukana, jos kiinnostaa. Toivotaan, ettei se nyt ala sataa ihan täysillä. Että siellä tuli äsken pikkusen vettä, vähän kovempaa ja sitten tihuttaa vaan, että se nyt ei haittaa, jos siellä pikkusen tulee. Mut katsotaan kuin käy. Ja vettä tulee ihan oikein kunnolla. Kiva. Ehkä mä hetken otan, että tää tästä lakkaisi. Kai sitä vois mennä vetää vähän kahvia ja pullaa sisällä. Tähän väliin. No niin, nyt päästään jatkaa. Kyllä tää tulee vettä edelleen, mutta jos ei nyt ihan kauheasti tästä ylly, niin varmaan vehkeetkin kestää täällä. On kyllä aika kuranen maa tuolla, kun on lammikot, mutta
koitetaan nyt tehdä kuitenkin. Kyllä se siitä. Sitten päästään tunkkaa auto ilmaan ja päästään vihdoinkin eteenpäin. Joo, ihan oikea diagnoosi annoin äänen perusteella. Kyllä siellä on, tuolla on laakeri porsinut, niin ei ihme, että ääntää niin paljon. Mistähän se apsivika voisi? Mä just katoin, että tänne menee kyllä jotain piuhoi. Mun täytyy vähän putsaa, mutta näyttää, että ne on kyllä rispaantunut täällä pikkusen toi suojaava kuori tossa päällä. Sitten tarvii hommaa ainakin uusi laakeri tänne. Eli todennäköisesti se, oikeastaan se tulee sitten ensi videolle se homma. Ja muutenkin loput tästä pösön leimakuntoon laittamisesta. Se on ihan jämpti. Hyvä. Mites täällä noi piuhat? No niin. Ei yllätä, että noi apsianturit tuo huutaa. Täällä on piuhoja enää ollenkaan, ne on poikki tuolta. Et en tiedä, onko ne poikkastu joskus ihan tarkoituksella vai mitä on tapahtunut. Tässä on kerran aiemmin palannut noi valot ihan randomisti ja sitten meni pois. Ja nyt ne sitten taas syttyi yhtäkkiä ja ei ole mennyt pois. Täällä ei enää sada onneksi. Yeah. No mä koitan luottaa, että se on sama kuin oli yhdessä toisessa pösössä, mikä mulla joskus oli, että siinä oli pyörälaakeri mennyt ja se kuumentui, niin se apsianturi alkoi. Tai niinku, että se otti itteensä siitä, niin jos menis vaan ton laakerin vaihdolla ja toivotaan, että niinku loppuisi ton henkimaailma heiniin. Täälläkin on palat ihan kunnossa, mutta mä teen saman kuin tuohon takapäälle, että vähän putsaa ja laittaa uudet tahnat tonne. Ei, laitetaan ihmeainetta vielä vähän. Tää on vedetty kiinni. Huhhuh. On tiukas. Kyllä se pikkuhiljaa tulee, mutta ihan tolleen milli kerralla. No niin. Antautuhan se. Otetaan toi tappi tuolta eka pois välistä. Noin. Missä se on? Ilmankosta ei pyörinyt tältä puolelta. Tää on ihan jumissa. Toinen juttu on sit, miten me saadaan se pois tuolta. Tää on ihan rutikuiva. Ihan ymmärrettävää, kun on vanha auto. Kuitenkin 08, niin sekin on jo aika, kun miettii, että kohta 20 vuotta vanha, niin vaikea kuvitella kuitenkin, että se olisi niin vanha. Tuohon siinä on tuonne huulos tuossa tapissa ja lyödään tuohon lenkkiin, jos se lähtisi sieltä. Ja jos sinne saisi vähän jotenkin menee pikkusen tonne väliin. Mä otan vielä ton kumin tosta toiselta puolelta. Kyllä se vähän sieltä tulee, mutta on kyllä tosi tiukas. Kyllä se pikkuhiljaa on kyllä kovaa kiinni. Mitä? Sehän joutuu vaihtamaan vähän asentoa, kun on niin hankalat paikat. Kun ei vaan vääntyisi toi tappi tässä hommassa nyt, ellei se on jo... en mä tiedä miten se on noin kovaakin, että onko se hitsaantunut tonne jotenkin. Ei vittu.
Mikä tää? Joku täällä on väliä kyllä tälläkin puolella. Missähän tässä nyt on? Joo, tossa on näköjään hammastangossa on välystä. Saattaa tulla sanomista siitäkin. Oi voi, kuinhan meitin käy. Taitaa tulla tulevaisuudessa vähän enemmänkin noita tämmösiä pösökorjausvideoita. Tätä menoa. No, ei voi nyt mitään. Mulla ei nyt oo siihen varaosia, mutta mä teen nyt tän loppuun, jos tapin nyt sais vaikka irti täältä joskus. Jos VD:tä vielä väliin lisää, niin jos se yhtään auttais. Kumi on tiellä, niin tänne on pikkusen vaikea saada, tätä menee silleen hyvin. Ei muuta kuin aletaan hakkaa. Ei muu auta. On kyllä perkele. Ei voi muuta sanoa. Vittu, hyvä tää pyörii täällä. Kyllä tää ehkä pyörittämällä tulee täältä kanssa. Ei siellä kyllä mitään jengoja ole, mutta tää ainakin vähän herkistyy. Ja ota kun pikkuhiljaa nitkutella sitä ja koittaa aina vähän uittaa lisää painetta tonne väliin. Saas nähdä, onko tossa tapin pinnassa jotain niinku ihan ruostetta vai mitä, et voi olla, että joutuu vähän pikkusen sitten kiilotella sitä. No, kokeillaan tuolla nyt vähän vielä. Nyt kun sitä on pyöritelty. Jee. Oh jee, kyllä se sieltä. Kun ei antauduta sille. Tän on pakko auttaa tätä pyörittää tälleen, kun tää herkistyy kuitenkin koko ajan vähän. Saatiinhan tämänkin etupään tästä puolesta ihan tämmönen jännitysnäytelmä. Että mä ajattelin, että tää menee niinku tosta noin vaan, että tää on jo nähty ja helppo homma, mutta eihän se ollutkaan. Hei, se on irti. Sieltä se lähti. Kumikin pysyy vielä ehjänä. Kaikki hyvin. Ihan ruosteessa. Vai mitä tossa? Ei kun siinä on vaan jotain niinku joku vanha rasvaan niinku aika tahmeena tossa pinnassa tolleen. Laitetaan tohon nyt toi alle eka. Kyllä mä käyn pikkusen näyttää tälle hiekkapaperiin tossa verstaalla. Paljon parempi kuin se oli aiemmin. Ei se nyt ihan täysin kiillä joka paikasta, mutta ei sen tarviikaan. Sitten laitetaan tohon noin tahnulit päälle vaan taas. Katsotaan miten se menee sinne takas. Katsotaan lähteekö se menee sinne. Liikutellaan sitä vähän tolle ees taas. Mutta joo, nyt liikkuu kyllä aika nätisti, että ei mitään ongelmaa. Tosi hyvä. Ja tässä on kyllä tämmönen puristettava mäntä, että sitähän vois periaatteessa puristaa vähän, jos puristimen voima riittää. Mulle ei tommoista oikeanlaista puristinta tohon, niin se on vähän herkisteltyä sitä. No niin, kokeillaan. Tuleeko tästä mitään näillä konsteilla? Saisiko tää jotenkin onnistua ihan peruspuristimella? Tää on kyllä niin hillittömän kokoinen puristin, että saas nähdä kuin käy. Kyllä se sinne menee. Just ton laittaa tohon. Otetaan toiselle tohon höpötille. Ei vitsi. Ei vitsi. Katsotaan. Toi tonne väliin. Ei. Tää on taas tämmönen, kyllä se toimii. Hyvä. Saadaan vähän niinku liikettä tohon nyt. Jes. Tämähän oli ihan onnistunut juttu. Pitäisköhän patentoida. No niin, sit vielä sama tälle puolelle. Mulla oli toi video katkennut. Jäi se tappien laitto nyt
kuvaamatta, mutta se ei haittaa, kun niitä on niin paljon jo kuvailtu. En tiedä, aloinko ihan omalla pelolla tuon homman, kun mä aloin miettiä, että toivottavasti tuo video ei poikkea, jos tuossa vaikka loppuu tila tuossa mun puhelimessa ja alkaa olla niin paljon nyt leikkeitä. No, ei se mikään tila ollut loppunut kesken, mutta video oli oikein. Mutta just oikeesti toi sisätila purku, sitä mä en varmaan kuvaa, kun siellä on vaikea. Mä haluan, että mulla on molemmat kädet vapaana, niin mulla ei voi olla koko ajan luuri tossa kädessä ja mulla ei mitään pienempää jalkaa, mikä mahtuisi tonne autoon jotenkin fiksusti vaikka kojelaudalle. Niin mä kuvaan siitä varmaan vähän jotain, kun saadaan ne vaijerit esiin ja niinku, mitä sieltä niinku paljastuu sitten, että saadaanko me ilman varausia korjattua sitä. Niin katsotaan, tuleeko se sitten enää tälle videolle, mutta niin kuin aiemmin tuossa mainitsin, että seuraavalla videolla vielä jatketaan tätä ja siellä sitten paljastuu, että saadaanko me leima tähän vai ei. Mut nyt tän kimppuu. Noin, nyt on molemmat auki. Sitten taas mites tää suostuu tulee täältä? Tuo ensimmäinen oli ainakin aika jäpäkkä. Jos laittaa nyt suoraan vähän tonne. Varmaan pitää ottaa noin. Onks nää nyt sit niitä apsin piuhoja? Niin pitääkö ne ottaa eka tosta pois vai eiks tää niinku. Tai kokeillaan nyt lähteekö se ilma. Et irrottaa kaikkea. On kyllä tiukas. Kyllä olisi hyvä irrottaa noi liittimet tuolta. Saadaan toi kunnolla pois tosta. Vai lähteekö toi tuolta jotenkin? Aina oli noin, sehän lähti helposti. Niin, mutta sehän on tossa kiinni, joo. Niin, ne on paloissa kiinni. Aivan, no otetaan palat sit vaan irti, ei siinä. Kun muistaa miten päin noi oli. Tän puolimmainen sojotti tonne. Siitä mä muistan. Ihan tahmea on tääkin. Et kyllä tää oli ihan paikallaan nyt tehdä tää. Mut onneksi nääkin on ehjiä niinku kumit ja kaikki. Niin se on ihan positiivinen uutinen. Noin. Tää ei ihan niin nätisti liukunut, mutta kyllä se siellä varmaan alkaa nyt liukua, kun siellä on uudet aineet vaikuttamassa välissä. Joo, sit toi mäntä vielä tosta. Saadaankohan me tosta. Nythän mä joudun tekemään tän toisen päin täältä vasurilla. Tää on vielä vaikeampaa. Ei, kyllä sitä uskaltaa tostakin, kun laittaa ton vaan nyt tohon. Ja toi tonne. Tossa on kuitenkin leveämpi toi ja se on pehmeä, niin ei se kyllä tuot miksikään mene. Toi toinen ainakin liikkuu aika helposti. Ja toi menee tuot kolosta hyvin nyt tohon. Ei ihan riitä kouran mitta tähän. No riitti just. Sieltä se uppos sinne. Noin, se on siinä. Sen verran vielä mä olen katsoa, että kyllä täällä on apsi. Ainakin tällä puolella. Tossahan niin se on vissiin sitten apsi. Tähän paloihin tulee jotkut, en mä tiedä mitkä tunnistimet noi sit on tossa. Katsotaan nyt vielä, onko tuo toisella puolella toi. On täälläkin. Kyllä tässä varmaan on apsijutut on ihan silleen kunnossa, ellei sitten tää toinen puoli oo ottanut itteensä, kun tossa on se laakeri porsinut. Joo, eiköhän tää videoala ole tässä, niin laitan tosta tietorenkaan kiinni. Laitetaan toi nippuun. Ja sit jatketaan. Otetaan taas, kaikkihan tosta otetaan irti, kun se laakeri katsotaan, mutta nyt en vielä sitä tehnyt, jos tästä tarvii niinku autoa siirrellä esimerkiksi. Mut kiva, jos olit tähän asti mukana katsomassa. Tykkää tästä videosta. Seuraavaan videoon. Moro!